Hyvät moottoriurheilun ystävät, toivotan Rally X Nordicin osakilpailun teidät lämpimästi tervetulleeksi Ouluun ja Oulun Zoneen. Meistä suomalaisista sanotaan, että olemme rallikansaa ja että meillä on vauhti veressämme. Kautta aikojen meillä onkin ollut hieno ja menestyksekäs edustusmoottoriurheilun saralla eri urheilulajeissa, jossa mestaruudet ratkeavat sekuntien sadasosan tarkkuudella. Maailman huipulle ei pääse ilman kovaa työtä ja määrätietoista harjoittelua. Myös puitteiden on oltava kunnossa. Oulun kaupunki on merkittävästi investoinut moottoriurheilulajeihin ja Oulun Zonen rata on tästä konkreettinen esimerkki. Ilman kunnollisia harjoitusolosuhteita ei huipulle ole mahdollista päästä. Satsaamalla moottoriurheilulajeille sopiviin harjoitusolosuhteisiin tarjoamme tuleville maailmanmestareille kasvualustaa. Sydäntäni lämmittää, että monelle urheilulajille haasteellisen korona-ajan jälkeen saamme isännöidä ensimmäisen kansainvälisen rallycross-tapahtuman täällä Oulun Zonessa. Puitteet on rakennettu kisaamista varten, teitä varten. Meillä Oulussa ollaan etunojassa kehittämässä autourheilua lajina eteenpäin. Automotive-klusterissa tehdään yhteistyötä, jotta Oulun Zonesta tulisi vahva kotimainen ja kansainvälinen testi alusta moottoriurheilulle ja autoteollisuudelle. Tulevaisuudessa rallycrossin ja pohjoismaiset mestaruudet ratkotaan sähkökäyttöisillä autoilla, mutta jo tänään nähdään kisassa sähkökäyttöinen auto. Se on tulevaisuuden kehityssuunta. Arvoisa kulttuurikansa, 2 viikkoa sitten kannustimme oululaista Blind Channelia Euroviisuissa. Se meni oikein hyvin. Tällä viikolla kannustimme Oulua Euroopan kulttuuripääkaupunki kisassa ja se meni todella hyvin. Oulu on vuoden 2026 Euroopan kulttuuripääkaupunki. Me täällä Oulussa osaamme tehdä kovasti töitä, saavuttaaksemme tavoitteemme, osaamme menestyä ja osaamme kannustaa. Toivomme näkevämme Rally X Nordic -osakilpailuja Oulussa myös jatkossa, mutta tänään me oululaiset kannustamme.